Tämä on ajankohtaisen kakkosen homoilta. Voit osallistua ohjelmaan lähettämällä tekstiviestin numeroon 17113. Viestin alkuun tunnus A2, välilyönti ja oma kommenttisi. Juontajina tänään Salla Paajanen ja Jyrki Richt. Tervetuloa seuraamaan keskustelua homojen oikeuksista. Ennen uutisia puhuimme jo paljon homoliitoista ja kirkkohäistä. Nyt puhumme muun muassa sateenkaariperheistä ja homokammosta. Fingerborgin tekijänä tutuksi tullut sarjakuvataiteilija Pertti Jarra tiivisti jo ensimmäisen tunnin homoiltaa tällaiseksi kuvaksi. Tässä on nyt tapahtunut kuitenkin muutos tämän tauon aikana. Mitä sä oot mennyt oikein tekemään? Joo, joku katsoja on saattanut lukea vääräksi. Siinä olisin lukenut klaustrofobia, mutta se lukee tietenkin akrofobia. No, se tuli nyt ihan selväksi. Mitä se nyt niin kuin sitten suomeksi tarkoittaa sitten? Sitähän mä en tiedä, mutta varmaan liittyy tähän korkean paikan kammoon. Eli voitte lopettaa valittamisen tästä asiasta. Selvä, ja toiselta tunnilta tulee uusi piirros. Kyllä. Jäämme odottamaan. Niin, tussit on lämpimänä siinä sitten tätä homoilla kakkostuntiakin varten. Nyt siis puhumme perheistä ja lapsista. Nykylainsäädännön mukaan homopareilla on oikeus perheen sisäiseen adoptioon, mutta ei yleiseen tai täyteen adoptioon perheen ulkopuolelta. Tämä estää esimerkiksi lähes automaattisesti miespareja perustamasta perheitä, tai ainakin haittaa sitä. Me kysymme, onko tämä väärin. Tervetuloa studioon, Juha Jämsä. Sinulla on miespuoliso ja 3 lasta. Kuinka teistä miesparista tuli lapsiperheen vanhempia ja niin kutsuttu sateenkaariperhe? No 15 vuotta sitten mun ja mun miehen ystävä, naispuolinen ystävä, sai kaksoset. Ja me oltiin siitä alusta asti lasten syntymästä lähtien hyvin paljon mukana näiden lasten elämässä. Ja otettiin siinä sitten omanlaisemme isän rooli. Ja sitten muutaman vuoden päästä me yhdessä päätimme, että haluamme vielä 3. lapsen. Ja silloin syntyi Kuopus sitten, joka on asunut myös meidän perheessämme siitä lähtien. Eli kaksosten isä ei ole, biologinen isä ei ole ollut millään tavalla niin tässä perhekuviossa mukana? Ei ole ollut. No, kuinka tyypillinen tapaus homopiireissä tämä sinun isäksi tulemisesi on? Näinkö se tapahtuu, kun mies ei voi synnyttää? No, Suomessa itse asiassa on aika paljon tämmöisiä perheitä, joissa on useampia kuin 2 vanhempaa. Miesparin tai naisparin perheitä, tai yksittäisen naisen tai yksittäisen miehen perheitä. Että on yhdessä päätetty jakaa vanhemmuus. Mutta myös miesparien perheissä on lapsia esimerkiksi edellisistä heteroseksuaalista avioliitoista. Ja sitten on myös sellaisia miehiä ja miespareja ja naispareja, jotka toimii sijaisvanhempina. No, teidän perheessäni tämä 3 vanhemman homma on toiminut jo 12-15 vuotta. 12 ovat 15-vuotiaita ja nuorimmainen on sitten 12-vuotias. Miksi sitten tämmöinen yleinen adoptio-oikeus on homoille niin tärkeä, jos homma toimii tuollakin lailla? No, siinä niin kuin tässä ekalla tunnilla kuultiin, on hirveän paljon kysymys myös kansalaisten yhdenvertaisuudesta. Ja musta se on pöyristyttävää, että se on yhden kansan osalta kohdattu näin perustavanlaatuinen niin kuin oikeus on vielä toteutumatta, mutta siitä on myös konkreettisia ongelmia esimerkiksi niille mies- ja naispareille, joilla on pitkäaikaisessa sijoituksessa ollut lapsia perhehoidossa. Ja joskus näissä tilanteissa tulee kyseeseen harkita lapsen adoptoimista tähän sijoitusperheeseen, ja tällä hetkellä se mies- ja naisparien perheiden kohdalla ei ole mahdollista. No, sinä tunnet tätä kenttää aika lailla, koska olet sateenkaariperheiden puheenjohtaja. Kuinka paljon tällaisia perheitä Suomessa on ja näitä lapsia? Kuinka vähemmistöstä tässä itse asiassa puhutaan? No, Tilastokeskuksen luvuista näkyy ainoastaan ne alaikäiset lapset, jotka asuu rekisteröidyn mies- tai naisparin kanssa samassa kotitaloudessa. Mutta että monestakin syystä johtuen niin se luku on vain pieni osa sitä todellista määrää. Ja näiden eri seikkojen perusteella me arvioidaan, että tällä hetkellä lapsia sateenkaariperheessä elää 1000 Suomessa, ja koska homot ja lesbot, bi- ja transihmiset on koko kooltaan niin kuin suomenruotsalaiseen vähemmistöön rinnastuva niin kuin lukumäärältään, ja koska niin kuin ihmisten niin kuin lapsen hoivaamisen vietti ja perheen jatkamisen vietti on niin voimakas, niin mä oon ihan vakuuttunut siitä, että tässä on kyse tulevaisuudessa aika paljon isommasta. Tervetuloa keskustelemaan, Juha Jämsä. Kierrät tuolta takaa tuonne omalle paikallesi takariviin.
Ennen kuin jatketaan, niin vielä pieni muistutus siitä, että A-tuubissa tuolla netissä keskustellaan vilkkaasti homojen oikeudesta, muun muassa kirkkohäihin ja adoptioon, ja sinne vain mukaan keskustelemaan. Mutta tämä Juha Jämsän haastattelu herätti tuossa varmastikin ajatuksia tässä meidän studiovieras porukassamme. Mennäänkö nyt liian pitkälle, kun kaksi miestäkin haluaa lapsia ja perustaa perheen? Kansanedustaja Pentti Oinonen, mitä mieltä olet? Mielestäni menee, koska minun käsitykseni mukaan lapset tarvitsevat molempien vanhempien roolin, sekä isän ja äidin. Nyt on eriskummallista, jos lapsi kehittyessään ei näe sitä, että mikä on äiti ja mikä on isä, vaan se jää niin koko kasvuvaiheesta jompikumpi pois. Ja tässä myös sivuttiin tätä lisääntymistä, niin tuossa edellisellä jaksossa niin Roiha toi esille se, että tämä on luonnollista, tämä homoparit. Miten se ja Jumala on luonut se? Miten se Jumala on luonut? Kai se Jumala olisi luonut pelit ja vehkeet miehille lisääntyä, jos se olisi luonnollista. Minä vaan kysyn, että kuinka se silloin on mahdollista. Ja sitten se tulee vielä tässä sellainen homma, tämä lasten koulukiusaaminen, josta tämä hirveän halapalon jälkeen tuli mulle muutama homoperhe, on tullut sanomaan mulle torille ja turille, että meidän lapsia on kiusattu, kun meillä on vain isät. Ja minä ymmärrän tämän, koska minä olen itse koulukiusattu. Lapsena koulussa on köyhyyden vuoksi kunnan elätiksi haukuttu, kun on käynyt jauholappuja, vanhemmat käynyt, että on saatu syödäkseen leipää. Minä tiedän, mitä on koulukiusaaminen. Se on erittäin ikävä ja siitä jää jopa ikuiset haavat, että näiltä pohjoja. Mutta kiusataan siis. Vaikka ei olisi, niin kuin, jos on vaikka heterovanhemmat, niin siitä huolimatta kiusaamisen syytä löytyy. Kiusaamisen syytä löytyy, mutta nyt on tullut julki, että yhä useammin kiusataan niitä lapsia, joilla on toinen vanhempi. Eli homopareihin lapset, se on luonnotonta, lapset kärsivät ja vielä kiusataan koulussa. Näin. Juuri näin. Onko näin? Kysytäänpä täältä puolelta sitten. Oras Tynkkynen, kansanedustaja kumppani, tässä voi jatkaa. Minusta on pelottava ajatus, että jotenkin kiusaaminen koulussa käännetään sen lapsen tai sen perheen syyksi. Eli kiusaaminen on aina väärin, perustuu se sitten vaikka siihen, että lapsella on silmälasit tai että lapsi on ylipainoinen tai että hänellä on kaksi isää. Siihen kiusaamiseen pitää puuttua, eikä siihen perheeseen ja siihen, että lapsi sattuu elämään tällaisessa perheessä. Kenneth Liukkonen. Joo, siis yleensä käytetään tällaista niin kuin lapsen etuargumenttia ja se nyt ei Suomen osalta toimi, koska lapsiasian valtuutetun toimiston tutkimuksen mukaan niin Suomessa huostaanotetuista lapsista niin ainoastaan 33% sijoitetaan perheisiin, kun vastaava luku muissa Pohjoismaissa on 60-80%. Eli Suomessa mun mielestä pitäisi todellakin kysyä, että onko lapsen etu se, että he ovat laitostettu. Että mun mielestä olisi parempi, että lapsilla olisi rakastava koti, oli se sitten nainen ja mies ja mies tai nainen ja nainen, se nämä vanhemmat. Heidi Konttonen, oliko tämä kiusaamisasia ollenkaan mielessä, kun naispartnerisi kanssa hankitte lapsia? No siis mä sanoisin tuohon, että aikuiset on ne, jotka luo lapsille ne ennakkokäsitykset, ja se on surullista, mutta että toki niin kuin lapsia kiusataan asiasta kuin asiasta. Oli he heteroperheessä tai naispari tai kahden äidin perheessä tai kahden isän perheessä. Ja mun mielestä niin kuin se, että mä uskon, että sateenkaariperheissä se, kun lasta lähdetään hankkimaan, se halu ja se on hyvin harkittu asia. Ja lapseen tullaan varmasti panostamaan hänen tukemiseen ja kasvamiseen ja itsevarmuuden syntymiseen niin paljon. Ja se on se mun oma ajatus mun lasten kohdalla, että kyllä mä niin kuin heille pyrin tarjoamaan erilaisia näkemyksiä erilaisista perheistä. Ja yritän vanhempana tuoda mahdollisimman hyvän itsetunnon niin, että hän pystyisi tuomaan tämmöiset asiat esille. Mutta että mä uskon, että niitä kiusaamisen aiheita löytyy ihan varmasti kaikkia muita. Ja niin kuin Oras sanoi, että se pitäisi nimenomaan aina puuttua silloin siihen kiusaajaan, ei siihen perheeseen. Niin Päivi Räsänen. Niin, mä oon kyllä Oraksen kanssa siinä samaa mieltä, että kun on koulukiusaamista tai muuta kiusaamista, niin ei sitä syytä pidä todellakaan lähteä siitä kiusaamisen kohteesta etsimään. Et siinä suhteessa ajattelen kyllä ihan samalla tavalla. Mutta ajattelen, että kyllähän jokainen
lapsi. Jokainen meistä on syntynyt yhdestä äidistä ja yhdestä isästä. Eli kaikki me tarvitaan syntyäksemme biologista isää ja äitiä. Mä ajattelen, että kyllä lapsen kehityksen ja kasvun kannalta on ihanteellisin tilanne se, että tämä sosiaalinen ja juridinen ja biologinen vanhemmuus mahdollisuuksien mukaan menee käsi kädessä. Totta kai on tilanteita, joissa tulee esimerkiksi kuoleman kautta yksinhuoltajuutta tai muista syistä, mutta ei siihen pidä niin kuin ehdoin tahdoin pyrkiä, että lapsella ei olisi äitiä ja isää. Ja mun mielestä on tehty virhe yhteiskunnassa, kun meillä on hyväksytty tämä sisäisen adoption laki, joka merkitsee sitä, että lapsella voi olla yhtä aikaa kaksi juridista äitiä tai kaksi juridista isää. Se sulkee samalla pois esimerkiksi naisparien perheessä sen, että tällainen lapsi ei koskaan voi saada isää. Ja kyllä se isän tarve on syvällä ihmisessä. Se ei välttämättä näy ihan siinä heti niin kuin edes ensimmäisten vuosikymmenten aikana, mutta on aika riipaisevaa, kun 80-vuotiaita ihmisiäkin tulee itkemään sitä isän puutetta ja haluaisi vielä siinä vaiheessa tietää, että kuka on minun isäni. Mutta eikö muutenkin ole aika paljon isättömiä lapsia? Paljon enemmän kuin se mitä näissä homoperheissä. Se ei todellakaan ole mikään ihannetila, mihin pitäisi pyrkiä. Ja niin kuin tehdä tieten tahtoen sellaista lainsäädäntöä, jossa lapsi ei enää koskaan voi edes saada isää. Onko homovanhemmat, ovatko he kelvottomia vanhempia? Ei ole siitä kysymys. Ei pidä laittaa rinnakkain kelvottomia heterovanhempia ja rakastavia homovanhempia. Totta kai kaikki lapset tarvitsee rakkautta ja antopa sitä sitten homoseksuaali tai heteroseksuaali. Se on kaikki lapsen kannalta tietenkin ensiarvosta. Mutta toinen asia on se, että et kyllä meillä on niin kuin syvä tarve äitiyteen ja isyyteen, siis omien vanhempien kohdalla. Ja mun mielestä tätä puolta ei tulisi sivuuttaa. Eli jokainen lapsi syntyy äidistä ja isästä, ja tätä niin kuin biologisen ja sosiaalisen vanhemmuuden yhteyttä tulisi tukea mahdollisuuksien mukaan. Mun mielestä on kammottavaa kuulla, Päivi, että sanot sen, että tämä sisäisen adoption säätäminen on ollut virhe, ja sitä ei olisi pitänyt ikinä tehdä. Koska sillähän on nimenomaan taattu näiden lasten juridinen asema tulevaisuudessa. Se ei suinkaan tarkoita, Päivi, sitä, että jos lapsella on kaksi äitiä, niin se lapsella ei ole isää. Mulla on paljon tällaisia tuttava pariskuntia, jotka muodostaa kolmiapilaperheitä tai neliapilaperheitä. Siellä saattaa olla se mies mukana siinä lasten kasvatuksessa. Hän ei ole vain juridisena isänä siinä mukana. Tästä puhuinkin juridisesta isyydestä ja äityydestä. Tässä laissa nimenomaan on puhe. Eli sun mielestä olisi parempi sit siinä tapauksessa tehdä sillä tavalla, että se juridinen vanhemmuus olisi jaettu niin kuin kahden perheen kesken erikseen. Mutta sitten nämä niinku sosiaaliset vanhemmat, niin niillä ei ole tässä pelissä mitään roolia. Et ei, mun mielestä siis sisäinen adoptio on yksi parhaita asioita, mitä te olette, Päivi, saaneet aikaan siellä eduskunnassa. Kiitos siitä teille. Lenita Toivakalle puheenvuoro. Hän on myös eduskunnasta. Tässä nousi lapsen etu mun mielestä erittäin hyvin esille. Ja siitähän on kyse, kun puhutaan adoptiosta. Ja tämä sisäinen adoptio oli hyvä laki. Ja sehän nimenomaan lähti siitä, että parannetaan lapsen etua ja oikeutta rekisteröidyssä parisuhteessa. Ja jopa Mannerheimin lastensuojeliitto, en sano jopa, vaan Mannerheimin lastensuojeliitto tuki sitä. Itse on voimakkaasti Mannerheimin lastensuojeliittolainen ja pidän tätä hyvänä asiana nimenomaan lapsen näkökulmasta. Mutta tässä ulkoisessa adoptiossa, kun siitä keskustellaan, niin minua niin kuin kieltämättä hieman askarruttaa se, että puhutaanko nyt aikuisen oikeudesta lapseen vai lapsen oikeudesta äitiin, isään ja vanhempiin. Ja tämä on asia, jota mä en ole itselleni vielä hahmottanut. Ja sen takia mulla esimerkiksi ei ole tähän asiaan vielä kantaa. Päästiin nyt tähän lapsen etuun ja jatkamme siitä pian. Mutta katsotaan väliin erästä lesboperheen lasta 14 vuotta sitten. Missä vaiheessa tajusit tämmöiset käsitteet kuin homoseksuaali ja heteroseksuaali? Homoseksuaali mulla on itse asiassa ollut ihan siitä asti selkeä kuin mitä mä muistan. Ja niinku lesbot etenkin, koska niitä niin kuin sitten mun äiti ja honksu oli. Mutta heteroseksuaali myöhemmin, koska sitä ei käytetty ikinä. Elsa Saisio tuosta äskeisestä insertistä on suorastaan puoli elämää, voisi sanoa niin. Se on tehty vuonna 1996, kun oli edellinen ajankohtaisen kakkosen homokeskustelu. Käydäänkö nyt tänä päivänä Suomessa ja tässä studiossa sitä samaa keskustelua aina vaan? No osittain joo ja osittain ei. Lainsäädännöllisesti osa asioista on mennyt eteenpäin, että esimerkiksi on nyt mahdollista ensin rekisteröidä parisuhde ja sen jälkeen tehdä tämä perheen sisäinen adoptio.
Ja, mutta sitten taas toisaalta nämä lasten etuargumentit ja hyvin monet, varsinkin tämä niin sanotusti raamatulla päähän argumentointi on kyllä hyvin samankaltaista kuin mitä mä nyt muistan 14-vuotiaana silloin, kun katsoin tätä samaista paneelikeskustelua. No, sinulla oli siis kaksi äitiä. Millaista oli kasvaa tällaisessa perheessä? Kasvoiko siellä nyt ihan kieroon? No mä olen nyt itse saanut siis lapsen. Hän on puolivuotias ja niin kuin toki luonnollisesti raskausaikana ja nyt sitten myös niin kuin sitten synnytyksen jälkeen olen aika paljon miettinyt omaa lapsuuttani ja sitten niin kuin omasta lapsuudestani, mitä hyvää silloin on ollut, mitä mä en haluaisi välttämättä toistaa vanhempana. Ja mitä sellaiset asiat on, mitä et haluaisi toistaa? No se liittyy oikeastaan siihen, että mä koen paljon enemmän kuin olevani sateenkaariperheen lapsi, mä koen olevani taiteilijaperheen lapsi. Ja se tarkoittaa sitä, että mun perheessä on ollut kaksi hyvin niin kuin intohimosta taiteilijaa. Ja se aiheuttaa tietenkin ehkä sitten sellaista niin kuin ristiriitaa sen niin kuin läsnäolon suhteen niin kuin varmaan kaikissa kutsumusammateissa tai varmaan kansanedustajienkin ammateissa, koska joutuu olemaan paljon pois kotoa. Niin kuin se ristiriidan paneelikeskusteluissa vaikka niin, esimerkiksi. Eletään vähän oman pään sisällä ja tehdään niin kuin sitä omaa työtä ja kuinka se sitten niin kuin jaetaan sen niin kuin kodin ja arjen kesken ja näin. Olet itse hetero. Tuotakoon se nyt tässä esille ja sitten tosiaan tuore äiti. Mitä sinä ajattelet, pitäisikö homomiestenkin saada perheisiinsä lapsia? Pitäisi. Tässä paljon puhutaan ja varmaan vielä argumentoidaan puolesta ja vastaan näistä lasten eduista. Mutta että nyt kuitenkin täytyy katsoa siis tilannetta, että on olemassa esimerkiksi hirvittävä määrä maailmalla lapsia adoptiokodeissa tai lastenkodeissa, siis, jotka vaan, joille adoptio olisi hirveän hyvä asia. Joilla ei ole sitä isää eikä äitiä kuitenkaan. Ja sitten mulla on esimerkiksi yksi semmoinen ystävä, jolla on ihana koti, mies, joka on siis toisen miehen kanssa, nyt en muista, onko ne naimisissa vai olleet vaan parisuhteessa, mutta vakituisessa ihmissuhteessa 10 vuotta, hän haluaisi oman lapsen. Hän ei haluaisi jaettua lasta mitään, vaan hän haluaisi homona suomalaisessa yhteiskunnassa oman lapsen. Ja ainakin hänen käsityksensä, ja näin kai se sitten on, miten se onnistus on, ainoa vaihtoehto olisi muuttaa ulkomaille ja vuokrata kohtu. Ja sitten niin kuin tuntuu, että tämä koko kohdunvuokrausasia nyt on kuitenkin aika paljon ristiriitaisempi kuin se, että tarjoaisi jollekin kotia tarvitsevalle lapselle kodin. Hyvä. Kiitos Elsa. Jatketaan tästä. Kimmo Janas, sinä olet sanonut jossain yhteydessä, että et oikein usko, että homoperheessä kasvaneesta lapsesta tulee ehyttä ihmistä. Mitä nyt sanoisit Elsalle? Niin siis kyllä kaikki niin kotimaiset kuin ulkomaisetkin tutkimukset, jotka koskettaa tätä lasten kehittymistä, niin kyllä ne kaikki todistaa sen, että tämmöisessä yksinhuoltajaperheessä, jossa toinen vanhempi puuttuu, niin lapsella on suurempi mahdollisuus kehittyä väärin, lähteä rikoksen tielle. Mutta jos isä puuttuu, niin se ei tarkoita, että jos on kaksi äitiä, niin se kaksi äitiä korvaa sitä isää. Eikö homoparien lapsia ole tutkittu? On. Kyllä. On jonkun verran. Se on tämmöinen amerikkalainen seurantatutkimus, joka kyllä on vieläpä vastikäisen todistanut, että sateenkaariperheessä kasvaa ihan täyspäisiä lapsia, kyllä, niin kuin Elsakin on hyvä esimerkki täällä. Ja no varmasti täyspäisiä niin, emme sitä arvotakaan. Selviää varsin hyvin sitä vanhemmuudesta. Niin, kuunnellaanpa mitä seksologi Tarja Sandbergillä ammattilaisena on. Joo, kyllä mä oon varmaan lukenut vähän erilaisia tutkimuksia, koska nimenomaan tarvitaan rakastavat vanhemmat, pysyviä ihmissuhteita, jotta lapsi voi kasvaa ja kehittyä. Ja sitä tarjotaan ihan yhtä lailla heteroperheissä kuin homoseksuaalien ihmisten perheissä. Se on kaikista tärkein, se pysyvyys ja rakkaus siinä. Ja nämä tutkimukset, mitä mä oon katsonut esimerkiksi tätä iltaa varten, niin kyllä puoltaa sitä asiaa, että sieltä ihan oikeasti sekä sosiaalisesti että psyykkisesti kasvaa ihan terveitä, hyvällä itsetunnolla varustettuja, paremmalla itsetunnolla jopa varustettuja lapsia ja aikuisia kuin saanko meillä. Saanko sanoa vielä? Joo, ole hyvä.
Mä palaan nyt vähän taaksepäin keskustelussa, mutta kun täällä puhuttiin siitä kiusaamisesta, kukaan ei kysynyt multa, onko mua koskaan kiusattu. Mm. Ei koskaan. Ei sanallakaan. Hyvällä itsetunnolla varustettu ihminen. Mä oon ollut siinä insertissä tosiaan 14-vuotiaana aivan varmasti mun koulukaverit tiesi. Mä muistan, että ainoa kommentti, joka tuli seuraavan päivänä, yksi poika tuli sanoa mulle, olit sitten eilen telkkarissa. Ei mitään. Aivan. Ja mä luulen, että siis ei lapset sinänsä, ei siis eihän nyt lapset sinänsä ole ennakkoluuloisia. Tosiaan ne tulee vanhemmilta ne ennakkoluulot, jos tulee. Ja tämä on se paikka, missä sitä yleistä ilmapiiriä nyt muokataan. Ja sitten haluaisin sanoa vielä niin kuin siihen sen, ja toinen syy varmasti, miksi mua ei kiusattu on, niin kuin tää tuli, että se johtuu siitä, että mä en ole antanut sille aihetta. Mä oon aina kokenut, että mulla ei ole mitään anteeksi pyydeltävää, mun perhe ei ole millään lailla ollut toisarvoinen. No niin, tässä on paljon käsiä ylhäällä. Otetaan Tarja Sandberg vielä kommentoida. Lapset ja nuoret eivät koe sitä seksuaali-identiteettiä sinänsä ongelmana, vaan nimenomaan juuri sen ristipaineen, mikä tulee yhteiskunnasta ja tästä vuorovaikutuksesta, näistä keskusteluista, mitä käydään, ei sitä identiteettiä. Pasi Turunen. Nyt yritän olla hyvin lyhyt. Pikkusen niin kuin murheellinen ja turhautunut olo, niin kuin ajattelee, että syntyisi sellainen vaikutelma, että kukaan epäilisi, että jossakin homo- tai sateenkaariperheessä lapset ei voi saada täyttä rakkautta ja hoivaa ja hellyyttä, mitä he tarvitsevat. Musta tätä ei pidä niin kuin missään tapauksessa kyseenalaista. Mutta kun puhutaan sukupuolineutraalista avioliitosta, niin silloin mun niin kuin sen ydinkysymykseni tähän on, että me ei tarvita avioliittoon rinnastuvaa homoseksuaalista parisuhdetta, että homot voi kasvattaa parisuhteissaan lapsia juuri tämmöisessä hyvässä rakastavassa ympäristössä. Ja sen takia tätä adoptiomahdollisuutta ei pidä tuoda, koska se on yksi askel rinnastaa homoparisuhteet perinteiseen avioliittoon, joka mun mielestä kuuluu tähän ihmisyyteen ja luonnolliseen järjestykseen aivan toisella tavalla kuin homoparisuhteet. Siis näin siitä huolimatta, vaikka homoparit tarjoaisivat niin sanotusti hyvän kodin ja hyvän kasvuympäristön lapsille, jotka sitä tarvitsevat. Kyllä, ja tietysti ensin pitäisi parantaa myöskin sitten heteroseksuaalien parien mahdollisuutta adoptoida, eikä tehdä sitä niin kauhean byrokraattiseksi ja mahdottomaksi. Mä tiedän tämän itse, kun olen 25 vuotta ollut naimisissa lapsettomassa parisuhteessa, ja nämä on kipeitä kysymyksiä myöskin meille heteroille. Ja sen tähden, niin tässä on ennen kaikkea nyt kysymys tämmöisestä uuden instituution luomisesta, jota tehdään nyt niin kuin lapsiin vedoten. Ja se ei tarkoita sitä, että lapset pitäisi ottaa homoparilta pois tai epäiltäisi, että he ei pysty heitä kasvattamaan. Mun mielestä tätä ei pidä ollenkaan edes kyseenalaista, että tämmöistä vaaraa olisi olemassa. Niin, Juha Jänsä. No, meillä on sateenkaariperheet ry:ssä 15 vuoden kokemus suomalaisten sateenkaariperheiden vanhempien ja lasten kokemuksista. Ja mikään tätä kautta saatu tieto, eikä myöskään SETAn suomalaisen kyselyn kautta saatu tieto, näyttäisi siltä, että sateenkaariperheiden lapsia kiusattaisi yhtään sen enempää kuin muita lapsia. Ja mä oon ihan varma, että Suomessa, jos lapsi on esimerkiksi ulkonäöltään muista poikkeaa, vähän joutuu aivan toisenlaiseen tilanteeseen kuin sateenkaariperheiden lapset. Ja sitten taas mitä liittyy tähän adoptioon, niin Lenita tässä pohdiskeli omaa kantaansa ja pohti sitä, että onko tässä kyse lasten eduista. Mutta esimerkiksi just tässä esimerkissä, minkä mä toin esille, niin on kyse nimenomaan suomalaisten perhehoidossa olevien lasten oikeuksista. Ja myös voi olla kyse siitä, että onko jollakin muillakin lapsilla oikeus tulla harkituksi sijoitettavaan. Päivi, mä kysyn, halusin nyt tässä välillä kuulla Tampereen piispa Matti Repon tässä kuunnellut keskustelua miettelijän näköisenä. Voitko sinä hyväksyä ajatuksen, että homoperheellä olisi täys adoptio-oikeus ja oikeus muodostaa perheitä tältä pohjalta? Tästä asiasta on kirkosta kaksi kertaa annettu lausunto sosiaali- ja terveysministeriölle tällä vuosisadalla 2003 ja 2008. Siinä välissä on lainsäädäntö pikkusen muuttunut, mutta kummassakin niissä on lähdetty liikkeelle nimenomaan tästä nyt kyseenalaisesta lapsen edun periaatteesta ja siitä, että lapsella on ennen kaikkea oikeus vanhempiin eikä vanhemmilla lapsiin. Siis lapset eivät ole vanhemmille sellainen, vaikka lapsista tulee tietenkin vanhemmille sellainen myös sellainen suuri itsetunne elämän mielekkyyden ja kokemisen lähde. Ja siinä mielessä mä ymmärrän tämän kaipuun kenessä tahansa miehessä tai naisessa, että olisi jälkeläisiä. Mutta sitten kun ajatellaan sitä lapsesta käsin, niin lapsella on myös se vanhempiensa kaipuu, isän ja äidin kaipuu. Ja sen vuoksi täytyy ajatella sitä tämän niin heikoimman osapuolen kautta, siis sen lapsen kasvun kautta. Mielenkiintoista, olen myös kuullut tutkimuksista, missä todetaan, että,
että tai tästä suhteellisen tuoreesta tutkimuksesta, missä todetaan, että ei ole ongelmallisia lapsia kasvanut, vaan oikeastaan vielä parempia. Ja mä jäin miettimään sitä, että minkälainen siinä on se vertailuaineisto, että kun kysymys on kuitenkin hyvin pienestä ryhmästä, ja sitten verrataanko sitä taas sitten tällaiseen niin kuin valtavan suureen enemmistöön, ja sitä miettimään, että voiko näillä tutkimuksilla tosiaan todistaa sitä väitettä, mikä siinä on esitetty. Eikö tällä logiikalla tavallaan pitäisi myös tarkistaa niin kuin heteroseksuaalinen oikeus tehdä lapsia? Että oletteko te kelvollisia vanhemmiksi? Mutta ei tässä ole kysymys kenenkään kelvollisuudesta vanhemmiksi nyt tässä tapauksessa. Leena Huone. Mm-hmm. Se kuulostaa siltä. Se voi olla, mutta korjataan tämä väärinkäsitys nyt tässä. Että se kuulostaa siltä. Mä ketjun jotenkin 2 päivää sitten oman perheen, mä oon 5 lapsen äiti ja 7 perheen nuorimman tyttö. Yhtäkkiä jotakin siinä keskusteltiin mun parin vanhemman lapsen kanssa. Hän kysyi, että mikä on homo? No sitten siinä selitettiin, mikä meidän käsityksen mukaan on homo. Ja sitten hän totesi, että aijaa. Ja sitten hän luetteli meidän ystäväpiirissä ja läheisessä piirissä ne ihmiset, jotka ovat homo ja lesbo. Ja sitten hän totesi, että aijaa, että niillä on tällainen nimi. Hän on koko ikänsä kasvanut siinä maailmassa, eikä hänelle se nimitys ollut millään tavalla se. Ihan sama nämä ihonvärijutut, että eihän lapsi katsoa, että se, kun kysyi, että oliko se somalipoika, niin sanoi, että ei. Ja sitten kun näkee, niin siinä olikin somalipoika kysymyksessä. Että minua kiinnostaa, että meidän aikuisten asenne, minkälaista puhuntaa me tästä ylläpidämme ja minkälaista kelvollisuutta tai kelpaamattomuutta. Ja mun mielestä sitä puhetta on paljon tässä yhteiskunnassa. Manne. Siis äärimmäisen hienoa, että otit esille sen mahdollisuusadoption sanan, koska siitä on nimenomaan kyse. Adoptiossa ei ole kyse ikinä oikeudesta, vaan siinä on kyse mahdollisuudesta. Ja sehän on sellainen tilanne, että meillä ei, vaikka meillä homoparit saisi täyden adoptio, mahdollisuuden, niin siinä ei tule käymään niin, vaikka me kuinka halutaan, että me kaikki lennetään tätä Kiinaa ja tullaan sitä nyyttien kanssa takaisin. Koska joka ikinen adoptiolapsi, joka ikinen adoptioperhe tutkitaan ja arvioidaan hyvin tiukasti ja vasta sen jälkeen tehdään ne päätökset. Eli tässä on oikeasti kyse siitä, että me annetaan ne samat mahdollisuudet kaikille. Niin painaako tämä yhdenvertaisuus, ikään kuin tasa-arvoisuus nyt sitten tässä puntarissa? Mitä? Siis mun mielestä tässä ei ole nimenomaisesti kysymys aikuisten oikeudesta lapseen, vaan silloin kun puhutaan adoptiosta, niin kyllä siinä on ennen muuta kysymys lapsen oikeudesta vanhempiin ja turvaan ja huolenpitoon. Ja kun Juha Jämsä otti tämän 15 vuoden seurannan puheeksi, niin totean, että se on aika lyhyt aika. Se on todella lyhyt aika. Jos ajatellaan vaikkapa sotalapsien kokemuksia, jotka on menettäneet isänsä sodassa, niin monet kertoo, että vasta 50 tai 60 iässä alkaa se omien niin kuin juurten etsimisen tarve. Ja kyllä mä väitän, että me ollaan tässä tilanteessa niin kuin suomalaisessa yhteiskunnassa ja länsimaisissa yhteiskunnissa aikamoisessa ihmiskokeessa. Eli vasta muutamien kymmenien vuosien kuluttua nähdään, että mitkä on sen seuraukset. Ja mun mielestä ongelmana on nimenomaan se, että kun lähdetään siitä, että äitiys ja isyys on aivan ikiaikaisia käsityksiä, niin niitä ollaan murtamassa ja muuttamassa silloin, kun muutetaan lainsäädäntöä. Mitä siitä seuraa siis? Rappeutuuko tämä länsimainen yhteiskunta? Onko tämä salajuoni yhteiskuntaa vastaan? Ja edelleen korostan sitä, että lapsen kannalta tärkeintä on se huolenpito ja pysyvyys ja rakkaus. Ja sitä aivan varmasti homoseksuaalit on ihan yhtä kelvollisia kuin heteroseksuaalit. Riippuu ihmisestä. Mutta kyllä sen lisäksi on oleellista myös se, että lapsella on äiti ja isä. Eli ne on myös tärkeitä asioita. Ei niitä pidä laittaa vastakkain, vaan ne niin kuin tukee ja täydentää toisiaan. Oras Tynkkynen vielä puheenvuoro tähän. Kahden samaa sukupuolta olevan aikuisen perheessä kasvaneista lapsista on tutkimuksia kyllä jo 70-luvulta asti. Ja tietysti se tutkimusmassa on karttunut vasta viime vuosikymmenen, mutta ihan niin kuin viime aikojen kysymyksestä ei tutkimuksellisesti ole. Se on ehkä hyvä muistaa, kun keskustellaan adoptiosta, että meillähän on ollut sellainen erikoinen järjestelmä, että jopa yksittäinen mies tai yksittäinen nainen on voinut adoptoida Suomessa lapsen. Mutta se, että jos tällä miehellä sattuu olemaan samaa sukupuolta oleva puoliso tai tällä naisella samaa sukupuolta oleva puoliso, niin silloin se onkin ollut sen lapsen kannalta niin huono asia, että adoptio ei ole ollut mahdollinen. Tämä on aika ristiriitaista. Annetaan viimeinen kommentti tähän vielä Heidi Kontkaselle, joka itse on siis sateenkaariperheen äiti.
Minusta on mielenkiintoista tämä keskustelu tästä, että lapsella täytyy olla äiti ja isä. Ja mä en tiedä, mitä sanoja Päivikin käytti tuossa tästä, että kuinka traumatisoitunut lapsesta tulee, tai jos sitten hänellä ei ole isä. No, se ei ollut se sana, mutta kuitenkin se, että mitkä ne on ne syvät vaikutukset lapseen, kun ei ole isä. Kun mä mietin sitä, että niin kun lapsella on kuitenkin kaksi vanhempaa, ja miten paljon on perheitä, missä on paljon suurempia vaikeuksia. Ei ole välttämättä sitä isää joka tapauksessa, tai se isä pahoinpitelee, tai lapsi joutuu todistaa sitä perheväkivaltaa kotona. Et mun mielestä ne on paljon suurempia asioita kuin se, että lapsella ei ole. Totta kai se voi olla yksi kriisin paikka lapselle jossain vaiheessa miettiä niitä alkuperiä. Mä en sitä kiistä, mutta mä uskon sen, että kun lapsella on kaksi rakastavaa vanhempaa, jotka häntä tukee siinä kriisissä, niin mä uskon, että hän siitä selviää. Ja se ei ole semmoinen, joka hänestä tekisi jollain lailla poikkeavan ihmisen tai turmelun ihmisen tai mitä tahansa. Kiitos. Nyt vähän vaihdetaan niitä näkökulmaa. Homojen oikeuksista keskustellaan yhteiskunnassa tosi kiihkeästi, kuten huomaamme, mutta vielä löytyy linnakkeita, joissa asiasta vaietaan. Tervetuloa Maija Paloheimo tähän Homoiltaan. Kiitos. Sinä olet entinen jalkapalloilija ja edelleenkin myös erotuomari. Minkälainen tabu homous on tuolla urheilun parissa? No, mä olen kuunnellut tätä keskustelua tässä ja on puhuttu adoptiosta ja on puhuttu avioliitosta, niin mä tulen semmoisesta maailmasta, missä näistä asioista ei voida puhua ollenkaan. Elikkä, no, riippuen tietysti sukupuolesta ja lajista, niin homous on todella iso tabu edelleen urheilumaailmassa. Sä oot itse vetämässä tämmöistä Uskalla-kampanjaa, jossa rohkaistaan homoja tulemaan esiin myös urheilun parissa ja vastustetaan urheilun homokammoa. Miksi se on niin tärkeä tämä kampanja mielestäsi? No, me ei pelkästään niin kuin rohkaista tulemaan ulos kaapista, vaan myös hyväksymään se oma niin kuin seksuaalinen suuntautuminen. Eli tästä asiasta on puhuttu hirveän vähän julkisuudessa, että muilla elämän osa-alueilla homous on päässyt jo pitkälle, kuten tässä keskustelussa on huomattu, mutta urheilumaailmassa se on se asia, mistä vaietaan. Ja me tämän takia menetetään koko ajan potentiaalisia urheilijoita, jotka ehkä niin kuin teiniässä varsinkin käy läpi tätä asiaa ja miettii sitä omaa suuntautumistaan ja saattavat sen takia jäädä pois urheilumaailmasta. Tai sitten me myös huononnetaan näiden niin kuin omasta seksuaalisesta suuntautumisestaan vaikenevien ihmisten elämänlaatua sillä, että me kielletään heitä tai tavallaan ei kielletä, mutta tällä ihmisten suhtautumisella asiaan niin vaikeutetaan sitä ulostuloa. Urheilussa siis vaietaan homoudesta, mutta jos homous tulee esiin, niin seuraako sitä syrjintää, kiusaamista? No, tästä on itse asiassa hyvä esimerkki, minkälaista palautetta mä sain tämän kampanjan jälkeen eräältä jääkiekkoilijalta, että hän sanoi, että hyvä kampanja, että mun mielestä se on ihan, homot on ihan jees, mutta kunhan ei mun jääkiekkojoukkuessa, että hän ei voisi niin kuin nähdä sitä, että se ei, tavallaan sitä ei edes nähdä mahdolliseksi, ei varmasti ole esimerkkiä siitä, että millaista on homon elämä niin kuin jääkiekkojoukkuessa esimerkiksi. Että siis se kiusaamisen määrä, sitä ei edes päästä kiusaamiseen, vaan se sitä helposti jättäytyy kokonaan pois siitä lajista. No, pitäisikö nyt vaikka sitten jonkun homon liigajääkiekkoilijan tulla kaapista ja vapauttaa tätä tilannetta? No, mä en usko, että se pelkästään olisi mikään ratkaisu, eli että yksi homo tulisi kaapista tai yksi lesbo tulisi kaapista, vaan enemmän sitä, että edes yksi hetero sanoisi, että hei, mun mielestä on ok, että meidän joukkueessa pelaa homoseksuaali, tai että hei, että nyt nuoret, että olkaa ylpeitä itsestänne ja eläkää sitä omaa elämäänne, että älkää ajatelko, että älkää välittäkö, mitä jengin kaverit sanoo, ja nyt kaikki niin kuin hyvällä asenteella tähän. Se riittäisi. Se olisi jo iso askel eteenpäin. Hyvä. Kiitoksia, Maija Paloheimo. Ole hyvä. Liity joukkoon. Kunhan ei mun jääkiekkojoukkueessa, sanoi Maija. Minkälaisia ajatuksia tämä herätti tässä studiojoukkueessa? Pasi Turunen. Jos mä joskus perustaisin jääkiekkojoukkueen, niin homot on ihan tervetulleita pelaamaan siinä. Mulla ei ole mitään ongelmaa tämän asian suhteen. Tämä on enemmänkin sitten taas niinku kirkolliseen ja teologiseen ilmapiiriin ja tämmöiseen yhteiskunnalliseen muutokseen liittyvä kysymys. Tarvitaanko me uusi instituutio avioliiton rinnalle, joka siis samaistuu avioliittoon, ja pitäisikö adoptiolakia sen vuoksi muuttaa, että raja hälvenee homoliittojen ja avioliittojen välillä? Mun mielestä se on tarpeeton. Kimmo Janas, voisiko Tosimies-lehdessä olla artikkeli tällaisesta homojen jääkiekkojoukkueesta? Kyllä, varmasti, mutta siis mä oon ehdottomasti sitä vastaan, että on sitten
tummapintainen tai homo tai silmälasipäin, niin ei, ihmistä ei saa sillä tavalla, siis ei ihmisessä ole mitään vikaa. Ihmistä pitää meidän kunnioittaa ja rakastaa. Nyt onkin kyse näistä sitten heidän suuntautumisistaan, jotka tuota pitää ottaa huomioon. Mutta, että... niin, no, Leena Huominen täältä. Joo, mä itse toimin kisapappina näiden urheilijoiden kanssa ja helppo yhteen tuohon Maijan puheeseen, että kirkkoa pidetään monesti konservatiivisena ja hitaana muutokseen, niin mun kokemus, että urheilumaailma on aika monessa vielä hitaampi ja hyvinkin konservatiivinen. Mä ehkä kiinnostaa tämä, että mistä Maija puhui, että kuinka paljon ihmisellä menee, homoilla tai lesboilla, kuinka monia vuosia menee siihen, että joutuu ikään kuin elämään siellä kaapissa. Mun mielestä tämä kaapista tuleminen on jo niin kuin, että kenenkään ei tarvitsisi tulla kaapista, vaan voisi jotenkin avoimesti tätä elämänsä elää. Saattaa mennä, että menee kymmeniä vuosia siihen, ensinnäkin oman itsensä kanssa, sitten sen lähipiirin kanssa ja sitten koko muun yhteiskunnan kanssa. Yhtäkkiä ollaankin eläkeiässä ja koko elämä on mennyt salaillessa silleen, että päivittäin tulee lukemattomia tilanteita, ihan tämmöisiä small talk-tilanteita, joissa meidän ei voi omia korttejaan paljastaa. Että itse asiassa mä eläänkin vaikka naisen kanssa tai mies miehen kanssa. Sen takia, kun tämä yhteiskunta ei sitä hyväksy. Ja urheilumaailmassa se on varmaan vielä niin kuin hienosti tuossa Maija kuvaili täällä, että kunhan vaan pääsisi sieltä kaapista ulos. Mutta mistä johtuu, että siellä urheilussa nyt sitten vaietaan tästä asiasta? Monessa muussa paikassa homoudesta sentään puhutaan, pelko. Vaikkapa tässä pelko, keskustelussa. Miksi urheilu on sellainen linnake? Mitäs Mikko Roiha sanoisi? Teatterissa ainakin puhutaan homoudesta. Urheilussa ei. Joo, mun on ihan pakko sanoa tähän vastakkainen kokemus, että mä oon kokenut niin kuin syrjintää ihan hirveävää johtuen ehkä siitä, että teatterin ohjaajana mä olen niin kuin työn johdollisessa tehtävässä. Mutta mä oon myös kokenut sen, että on ollut tilanteita, joissa miesnäyttelijät, niin kuin heteromiesnäyttelijät, on kokeneet vapauttavana sen, että homo-ohjaaja katsoo heitä ja sillä silmällä. Että yhtäkkiä se, että homo-ohjaaja kehuu ulkonäköä, onkin niin kuin vielä parempi. Onko se sanonut sen ääneen vai? On aivan. Siis kun seitsemää veljestä ohjattiin, niin olivat sitä mieltä, että tuossapa vasta mies paikallaan. Mutta mä haluaisin sanoa vaan tähän, että ei tästä tule pelkästään sellaista kuvaa, että me homot ollaan jotenkin tällainen niin kuin väärinymmärretty vähemmistö, niin itse en koe olevan niin kauhean väärinymmärretty. Mutta se tarkoittaa myöskin sitä, että kun tässä nyt homoidentiteettiä rakentaa ja tässä maailmassa homona toimii, niin me ei automaattisesti kysellä lupaa muilta, että saadaanko me olla olemassa. Eli siis se tarkoittaa sitä, että esimerkiksi Pentti Oinonen sanoi tuossa pausilla, että kyllä minä hyväksyn. Saattaa olla myös niin, että minä en kaipaa sinun hyväksyntääsi. Että mä määrittelen sen oman identiteettini ja osallisuuteni tähän maailmaan itse. Että se ei ole niin kuin, ei ole niin, että on olemassa joku epämääräinen enemmistö, jolla on hallussaan demokratian aarearkku, josta sitten ropsautellaan homoille suvaitsevaisuutta silloin, kun se sattuu siltä tuntumaan. Saatko tähän sanoa kirkon kautta? Kirkko on paljon pastoraalisista ja sieluhoidollista otteista ja nimenomaan homo- ja lesbopareja kohtaan. Mä en ymmärrä sitä kohtaa. Ei mun mielestä, ette tarvi minkäännäköistä enempää sieluhoidollista tilannetta, normaali elämäntilasta, vaan niin kuin reilua tunnustusta, että sun parisuhde on yhtä lailla hyväksyttävä hyvä kuin minun 22-vuotinen avioliitto. Tämä tietenkin vie nimenomaan homoilta poistamaan tällaisen marttyyriaseman, että voisi niin kuin Jeesuksena ajatella ristillä roikkuvansa. Onhan se vähän ikävää, mutta, mutta nämä kysymykset, mistä tässä puhutaan, niin on hirveän pitkälle juridisia kysymyksiä. Haluan muistuttaa myös siitä, että kun puhutaan adoptio-oikeudesta ja avioliitosta, niin on hirveä määrä homoja ja lesboja, jotka kokee sen porvarillisen yhteiskunnan pönkittämisenä. Eli että ei suinkaan ole välttämättä niin kuin, että pitäkää avioliitto, sanoo monet. Mutta nyt puhutaan tuosta homokammosta. Puhutaan. Manne, mitäs muita tällaisia viimeisiä linnakkeita on kuin tämä urheilu, armeija, poliisi? Urheilu on yksi tärkeä. Sen lisäksi meillä on totta kai siis oikeastaan kaikki tällaiset kansalliset instituutiot, isot, on niitä linnakkeita, missä sitä homofobiaa on. Ja tämä, ystävät rakkaat, yrittäkää ymmärtää se, että kaikki mitä me sanotaan tästä asiasta, niin uusintaa niitä rakenteita. Eli kaikki tämä puhe, kaikki se sellainen, kun me kielletään jotakin, viedään jotain pois tai ei anneta jotakin, niin se pitää yllä tätä syrjinnän rakennetta. Koulu on yksi hyvä esimerkki siitä. Koulussa meillä on kauhean paljon sellaista, ensinnäkin siellä on hirveän heteronormatiivista se opetus. Eli siellä ei anneta mahdollisuutta sille, että voisi olla sateenkaariperheitä, voi olla homoja ja lesboja. Ja se on ehkä mun mielestä yksi niitä tärkeimpiä asioita siitä syystä, että mä luulen, että kaikki yhtyy siihen käsitykseen mukaan. Se on hirveän surullista, että homonuoren itsemurhariski on nelinkertainen verrattuna
keskivertonuoren itsemurhariskiin. Ja siis tämä vastaa vaikeasti masentuneen ihmisen itsemurhariskiä. Mistä tämä johtuu? Se johtuu siitä homofobiasta, mikä meillä on rakenteissa, mikä meillä on ylipäätään joka paikassa, mihin me kasvatetaan meidän lapset pienestä pitäen. Niistä aikuisten asenteista, jotka siirretään eteenpäin. Maija. Joo, siis mulla on tähän, että vanhempien lisäksi koulu on se yksi, mikä kasvattaa meidän lapsia. Ja toinen on urheilumaailma. Jos lapset urheilee, valmentaja on niin kuin yleensä se isästä seuraava tai äidistä seuraava. Niin mun mielestä meidän pitäisi lähteä myös tässä urheilumaailmassa täältä kattojärjestöistä. Kun me lähdettiin tekemään Uskalla-kampanjaa, niin ainoa kattojärjestö, joka lähti tukemaan meidän kampanjaa, oli Suomen Palloliitto. Muista ei saatu minkäännäköistä vastausta edes. Ja Suomen Palloliitto on ainoa tämmöinen järjestö, joka on ottanut Rasisti on reppana -kampanjaansa mukaan niin kuin myös tämmöiseen seksuaaliseen suuntautumiseen kohdistuvan syrjinnän, mikä on aivan loistavaa. Ja sillä niin kuin tavallaan koulutetaan vanhempia, valmentajia, taustajoukkoja siihen, että miten, niin kuin, millaisen esikuvan helua lapsille harjoituksissa. Juha Jämsä Uskalassa. Anteeksi, mä kysyn vielä sen verran, että miten Uskalla-kampanjalle kävi tuolla Helsingin liikuntatoimessa? No en tiedä, kuinka moni sitä on kuullut, mutta siis ihan liikuntatoimi siis kiersi meitä kiinnittämästä näitä julisteita heidän toimipaikkojensa seinille. Samoin Espoon liikuntatoimi otti saman kannan Helsingin liikuntatoimen kanssa. Jotain sekin ehkä kertoo. Olisiko tässä näin, että tämä kuitenkin on niin pieni ongelma, että tämä ei tarvitse välttämättä miten puuttua. Miten se voi olla pieni ongelma? Kuinka moni suomalainen harrastaa jääkiekkoa? Onko sinulla tuloksia, jotakin tutkimuksia näyttää, että tällaista homovastaisuutta on ja minkä verran on urheilupiireissä? Kerro minulle. Oras Tynkkynen tässä ainakin oli. Antaa Maija vastata vielä. Eihän tietenkään, tästä ei ole mitään tutkimuksia tehty. Me oltiin 4 opiskelijaa, jotka tätä kampanjaa rupesi tekemään. No. Mutta ei tässä tehty tutkimuksia, koska tämä on niin arka aihe. Tämä on sellainen aihe, mitä ei ole koskaan aikaisemmin nostettu esille myöskään Suomessa. Mutta jos sä haluat, mä voin kyllä kertoa sulle omakohtaisia kokemuksia, mitä mulle on kerrottu. Sä voit mennä lukemaan meidän nettisivuilta tarinoita, omakohtaisia tarinoita. Siellä on 40 tarinaa. Siellä on ammattiurheilijat on käynyt kirjoittamassa. Siellä on heterot on käynyt kirjoittamassa, että kuinka heille oli kauhistuttavaa lukea näitä tarinoita. Siellä on omakohtaisia tarinoita siitä, millaista on elää kaapissa, millaista on elää urheiluelämässä, kieltää oma itsensä. Tässä on paljon puheenvuoroja, on vähän jo luvattukin, mutta haluaisin tässä nyt kuulla vielä seksologi Tarja Sandbergin näkemyksen. Tällainen salaisuuden säilyttäminen nuorella ihmisellä, niin se on hirvittävän raskas asia. Se tulee mun työssäni hyvin ilmi siinä, että kun yrittää ja pinnistelee ja koko ajan kokee sen ristiriidan, että se niin kuin itse määritelty minäkuva ei olisikaan se oikea, niin kyllä se on hankala tilanne nuorelle ihmiselle. Ei sellaista voida edellyttää, että hän kestää sitä ja pystyy siitä yksin selviämään. Täällä oli Sonja Falkon pyytänyt puheenvuoro. Joo, mietin tätä homofobia-kysymystä, että no, urheilupiirejä en sillä lailla tunne, mutta just tätä mitä kirkkoakin tuossa sivuttiin, niin se on ehkä yllättävä tieto on, että itse asiassa seurakunnassa on hyvin paljon homoseksuaaleja mukana, mutta siis ihan veikkaisin, että normaaliin väestöön suhteutettuna niin enemmän on mukana se kirkon toiminnassa, että usein siihen että tämmöinen yleinen ajatus, että kirkossa olisi jotenkin homofobia kysymys tässä kun käydään tätä homoseksuaaliskeskustelua, niin se ei ainakaan ole se lähtökohta, että jotenkin tämä vaan, että niin. Mutta voiko sinun mielestä esimerkiksi, kun nyt kirkosta puhuit, niin voiko kirkon työntekijä elää homosuhteessa? Mä ajattelen, että ei voi elää. Se on ihan yksiselitteistä. Eikö se ole homofobia? Jos ajatellaan, niin näitä rekisteröityjä parisuhteita on solmittu vain 1400, eli niitä on hyvin pieni osuus, että vain joku 2-5% homoseksuaalista elää tämmöisessä suhteessa. Eli se on niin kuin aika pieni näkökulma, että koko skaala tähän homoseksuaalisuuteen on hyvin paljon laajempi. Eli se on, ajattelen näin, että se homoseksuaalinen taipumus, sitä ei ole pakko noudattaa. Mä ajattelen, että tämä kaapista tuleminen ei ole ehkä ihan hyvä termi, koska siinä on mahdollisuus. No, tässä on muita puheenvuoroja, niin mä lopetan ehkä tähän. Okei, Päivi Räsänen. Niin, siis mun mielestä tässä on välttämätöntä erottaa niin kuin ihmisen taipumus, niin kuin taipumustuntea, kiintymystä
samaa ja seksuaalisia tunteita samaa sukupuolta olevaa kohtaan, olevaa henkilöä kohtaan. Ja sitten se, että et millä tavalla seksuaalisesti käyttäytyy, eli harjoittaako niin sanotusti homoseksuaalisuutta, koska niin kuin kristillisen etiikan näkökulmasta tämä jälkimmäinen on moraalinen kysymys. Ja se, että et ihmisellä on erilaisia taipumuksia, niin eihän se ole kenenkään vika. Meillä kaikilla on erilaisia taipumuksia ja rikkinäisyyttä omassa seksuaalisuudessa. Ja kaikki ihmiset tulee hyväksyä niin harrastekerhoihin kuin seurakunnan toimintaan, kuin vaikkapa kristillisdemokraattiseen puolueeseen toimimaan. Ja esimerkiksi omassa ystäväpiirissäni on paljon sellaisia useita henkilöitä, jotka kokevat niin kuin homoseksuaalista identiteettiä, mutta silti pitävät vääränä esimerkiksi samaa sukupuolta olevien avioliittoa tai yhdessä elämistä. Tai seksisuhteita jopa, mutta Päivi, mistä luulette, että tämä nelinkertainen itsemurhariski esimerkiksi näillä nuorilla johtuu, vai nimenomaan tästä ilmapiiristä, missä pitää tukahduttaa se yksi oman inhimillisyyden ja ihmisyyden tärkeä osa? Mä uskon, että kyllä se johtuu varmasti myös meistä muista ihmisistä. Kyllä mä oon siinä ihan samaa mieltä, että on väärin, että ihmisiä syrjitään tai tuomitaan. Ehdottomasti. Mutta varmasti se liittyy myös siihen omaan kasvuprosessiin, koska kyllä ihminen sisällään tietää, että jos hän on esimerkiksi homoseksuaalisissa suhteissa, niin hän tekee jotain sellaista, mikä on esimerkiksi kristillisen ihmiskuvan nyt Mikko, suhteen. Joo. Ja Oras Tynkkynen. Kommentti Päivi näihin sun sanavalintoihin, että mä en koe kauheasti, että mulla on taipumuksia homoseksuaalisuuteen. Mä oon ihan homo. Ja mä en harjoita homoseksuaalisuutta, vaan mä menen miesten kanssa sänkyyn. Ja minulla on halu miehiä kohtaan, niin kuin ilmeisesti sinullakin. Et meillä on tässä kohtaa sellainen kohta, missä me voi. Sen sijaan valitettavasti mulla ei ole kristillisdemokratia suurimpia taipumuksia, mutta tätä me emme voi jakaa. Oras jatkaa. Tämä on hyvin ristiriitaista, että toisaalta puhutaan, että ihmiset pitää hyväksyä sellaisena kuin ne on, mutta sitten sanotaan, että älkää vaan tehkö sitä, mitä te olette. Jos teille sanottaisiin, että on ihan ok olla hetero, mutta te ette saa harjoittaa sitä teidän heteroseksuaalisuutta, niin jos sinulle sanottaisiin, että sinä et saa harjoittaa heteroseksuaalisuutta, miltä se sinusta tuntuisi ja kuinka ehjä olisit sen jälkeen? Saanko vastata tähän? Joo, hän kysyi sinua. No, kyllähän siellä sanotaan, niin jos heteroseksuaalisuuteen ajatellaan se, että kuinka niin kuin, että himotsee paljon muita miehiä. Että onhan, eihän se, että on naimisiin mennyt, niin tarkoita sitä, että seksuaalisuuden kiusaukset kaikki on niin, ohi. Ja jos ajatellaan tämäkin, kuinka komeita miehiä on, siis onhan se sillä, että kyllä näitä rajoituksia on kaikille. Ja se lähtökohta on kuitenkin kristillisuskossa se, että miksi ei ole tätä homofobiaa, on se, että meillä on Jumalan palveluksessa synnin tunnustus, synnin päästö, sitten on ehtoollinen. Eli se perusajatus kristillisuskossa on se, että kaikki ihmiset, kaikki ne, jotka siellä seurakunnassa istuu, on syntisiä ja tarvitsee sitä Jeesuksen sovitusta. Eli tämä on se niin kuin kristillinen näkemys, ja se saattaa tuntua niin kuin syrjinnältä, kun sanotaan näin, että joku ihminen on syntinen. Mutta että mä sanon sen myös itselleni. Eli minä olen syntinen ja yhtä lailla niin kuin tässä tarvitsen armoa. Eli sillä ihan samalla viivalla. Eli ei se, että on naimisissa, niin kaikkea autuuta kumminkaan. Mutta et vastannut kysymykseen ihan kuitenkin. Mutta saanko mä vastata, että jos mä ihastun naapuriin isäntään, niin on väärin, että mä harjoitan sitä seksuaalisuutta. Kenneth Liukkonen seuraavaksi. Joo, eli tässä Päivi puhui tästä, niin kuin, että homoseksuaalisuus on syntiä ja tämä taipumus on huono, niin tämmöinen taantumuksen tai konservatiivinen kristillisyyshän on aikaisemmin siis leimannut kaiken seksuaalisuuden synniksi. Siis on puhuttu lihanhimoista ja näin poispäin ja että lihanhimoista. Ja niin kuin mun mielestä tässä on hyvin tärkeä asia mun mielestä ylipäänsä. Nyt kun puhuttiin tästä urheilusta, puhutaan kirkosta ja näin. Nämä on yhteiskuntajärjestelmiä. Nämä on niin kuin, ja jos ihmisiä kohdellaan tämän niin kuin, tämän yhteiskuntajärjestelmän piirissä eri tavalla, niin se on vakavaa järjestelmän syrjivyyttä. Ja mun mielestä se ei kuulu
tähän päivään yksinkertaisesti. Suvaitsevaisuus alkaa hyvästä kotikasvatuksesta, ei siitä, että muutetaan ikiaikaista heteroseksuaalisen luonnonjärjestykseen kuuluvaa avioliittoa. Nyt sä puhut luonnonjärjestyksestä. Ei luonto ilmoita itsestään, että minä olen luonto, minun mukaistani on toimia näin tai näin. Luonto ei, ilmoittaa, että sä olet mies ja täällä on paljon naisia ja vaikka kaikki tämmöiset sosiaalisen konstruktion taikasanat on sanottu. Luonto ilmoittaa myös, että täällä on mies ja siellä on mies. Kyllä, me ollaan siis miehiä ja naisia. Se on ihan samaa. Me ollaan miehiä ja naisia ja sukupuolisia olentoja. Tätä ei niin kuin mitkään taikasanat hävitä mihinkään. Ja ajattele mun puolesta, että mitä mä pidän haluttavana ja näin poispäin. Älä määritä mulle sitä, että mä tykkään naisesta. Mutta sähän yrität koko ajan määrittää nyt avioliiton meille ihan joksikin muuksi kuin miksi se on kautta kristillisen historian määritelty. Nyt tehdään niin, että kuunnellaan tämän keskustelun viimeinen kommentti Maijalta ja sitten kurkataan vähän vielä koululaitokseen. No, mä haluan ensin sanoa tuohon luontoon, että on eläinlajeja, joissa esiintyy homoseksuaaleja. On pingviinipariskunta, joka on adoptoinut pingviinipoikasen. Että mitä me puhutaan luonnosta tai luonnottomuudesta, mikä on luonnollista siinä vaiheessa. Toinen pointti, me puhutaan seksistä täällä, mutta entä sitten ne suhteet, että mulla on itselläni homoystäviä, jotka eivät niin kuin, koe tarvetta harrastaa seksiä. Mitä he tekee väärin? He haluaa rakastaa, he haluaa tulla rakastetuksi, mutta he eivät välttämättä halua sitä niin kuin vastakkaiselta sukupuolelta. Onko se sitä, että mä koen, että mä haluan rakkautta naiselta, niin pitäisikö mun siinä vaiheessa olla silleen, että mä ymmärrän nämä mun tunteet, mutta mä en käyttäydy niiden mukaisesti, jos mä en halua sitä, jos unohdetaan se seksi nyt kokonaan. Tämä on niin, kristillisen etiikan mukainen näkemys. Onko tilaa rakkaudelle vai pilaavatko nämä fobiat niin kuin ihmisiltä sitten elämän? Katsotaan, miten tilanne on meille kaikille tutussa paikassa, eli koulussa. Koulujen pihoilla ja käytävillähän kukoistaa homottelu, niin kuin kaikki tiedetään, sitä pidetään huumorina, mutta onkohan kyse vaan harmittomasta huuleheitosta? Ainakin Opettajalehden viime tammikuussa julkaisema tutkimus kertoo suorastaan tästä homokammosta, mistä on puhuttu. Kyselyyn vastasi yli 1000 opettajaa ja tuloksia näemme tässä. Peräti 72% vastaajista oli sitä mieltä, että opettajien ja oppilaiden seksuaalinen suuntautuminen on koulussa tabu, eli siitä ei puhuta. Jos taas oppilas kertoo koulussa olevansa homo tai lesbo, vain 29% oppilaista hyväksyy sen luontevasti. 36% torjuu ja vaivaantuu ja 16% pilkkaa ja kiusaa. Ja kysyttäessä sitten, että onko opettajan hyvä kertoa koulussa avoimesti seksuaalista suuntautumisestaan, vastaa selkeä enemmistö, eli 72%, että ei. Vain 28% vastaa, että kyllä. No nyt sitten kommentteja näihin tuloksiin. Miksi homous on kouluissa tabu? Osaatko sä, Elsa, sulla on sen verran vähän aikaa siellä koulussa olemisesta, että... En mä tiedä. Mä oon hirveän hämmästynyt näistä luvuista. Mä luulin, että me eletään vapaamielisemmässä yhteiskunnassa. En ymmärrä. Juha Jämsä. No, tää liittyy varmasti ainakin osaltaan samaan kysymykseen, että miksi tää niin sateenkaariperheiden ja seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen ja lasten kysymys on niin arka. Ja siinä on kyse siitä, että niin kun tää seksuaalisuuden teema vinksahtaa mukaan ihan kaikkeen, mikä koskee homo- ja lesbo- ja trans-ihmisiä. Ja esimerkiksi niin kuin homoudesta keskusteleminen homoparien tai naisparien tai miesparien perheinen, niiden tuominen lasten tietoisuuteen, niin ei se ole mitään seksin tuomista lasten elämään, vaan se on niin kuin ihmisten perhe-elämän, konkreettisten elämäntilanteiden tuomista lasten tietoisuuteen. Se on semmoista, mitä lapset aivan luonnostaan niin kuin ymmärtää ja käsittää. Niin, poikkeuksia varmaan on, mutta tämän tutkimuksen nojalla näyttää siltä, että se koulun reaktio noin yleisesti ottaen on se, että on parempi vaieta asiasta. Opettajien kannattaa vaieta siitä, että onko homo. Oppilaiden kannattaa vaieta, koska siitä seuraa sitten kenties torjuntaa ja eristämistä. Onko tämä niin kuin oikein?
Mitä sanoo Pasi Turunen? Pyysit tuolla jo puheenvuoro. Joo, siis kyllä mä niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, niin siis tämä on asia, johon pitää kotikasvatuksella puuttua. Että opetetaan kunnioittamaan kaikkia ihmisiä, riippumatta heidän sukupuolisesta suuntautumisestaan tai tällaisesta. Mutta kyllä, jos kristillisen etiikan valossa katsotaan nyt tätä kysymystä, kun tässä on puhuttu kirkon siunaamisesta ja kaikista tällaisesta, niin ei sitä suvaitsevaisuutta tarvita ajaa sillä, että luodaan tämmöinen instituutio, kuin, jossa niin kuin perinteisen avioliiton malli käytännössä neutralisoidaan. Että se ei ole se oikea tapa, jolla suvaitsevaisuutta nyt tässä hoidetaan, tai edes välttämätön tapa hoitaa sitä suvaitsevaisuutta ongelmaa. Mutta siis tässä tietyllä tavalla koulun ilmapiiri kieltää edes sen, että homoseksuaali opettaja ei saisi edes sanoa, että olen homo. En tiedä, miksi ei tarvitse sanoa. Pari suhteesta. Tuo tutkimus kertoo kyllä siitä, kun vanhemmilta on kysytty, että et ylipäänsä... Tässä on kysytty opettajilta. No, kysytään opettajilta vaikka, niin ylipäänsä ei pidetä ikään kuin sopivana, että opettaja kertoo omasta seksuaalisuudestaan, kun siinä on tuo sana seksuaalinen suuntautuminen. Olipa sitten heteroseksuaali tai homoseksuaali. Ja mä luulen, että tämä selittää aika pitkälti sen, että eihän opettajat yleensä niin kuin oppilailleen kerro henkilökohtaisen elämänpiirinsä asioista, eikä se välttämättä kuulu siihen opetustilanteeseen. Manne Vaalismaa. Niin siis kaikki heterosuhteessa elävät opettajat aika usein itse asiassa kertoo tähän seksuaalisuuteen liittyvistä asioista, kun he kertoo lapsistaan, kun he kertoo miehestään tai vaimostaan. Eli he tuo sen oman perheensä myöskin monasti sinne luokkaan ja niille opettajille tai oppilaille tiedoksi. Mutta tällaisessa tilanteessa nimenomaan tämä kysely tarkoittaa sitä, että homoseksuaalin opettajan ei ole sopivaa kertoa siellä siitä suuntautumisesta. Eli onko lapsi nimenomaan sitten heteroseksuaalien asia? Anteeksi, mitä? Kun sanoit, että kun kertoo lapsistaan, niin se on merkki siitä, että kertoo heteroseksuaalisuudesta. Ja kuitenkin tuossa aiemmin keskusteltiin siitä, että yhtä lailla homoperheet on niin kuin näitä lasten kasvatuspaikoja. Niin, siis varmaankaan ei ole myöskään tälle homo- tai lesbo-opettajalle niin sopivaa kertoa siitä, että hän elää sateenkaaren perheessä ja hänellä on kumppaninsa kanssa yhteisiä lapsia. Että tämä liittyy tähän ilmapiiriin. Ja tämän takia me ei valitettavasti saada välitettyä sitä asiallista tietoa niille uusille kansalaisille, jotka kasvaa, joista pitäisi kuitenkin kasvaa niitä fiksuja ihmisiä tähän yhteiskuntaan, jotka lopettaisivat tämän, niin kuin tästä asiasta länkyttämisen. Kenneth Liukkonen ja sitten Maija Paloheimo. Niin, näin, että on näitä yhteiskunnallisia tabuja ja musta tuntuu, että tämä on vielä tällainen jäänne ikään kuin, että tässä kyllä mennään koko ajan parempaan suuntaan ja pikkuhiljaa tämän homoseksuaalisuuden tällainen tabuluonne kyllä hellittää. Mulla on omakohtainen kokemus tästä siinä mielessä, että mä oon saanut myöhemmin tietää, että yksi mun lukio-opettaja, että hän oli, eli lesbosuhteessa, hän on lapsia. Hän puhuu usein niistä lapsista ja mä automaattisesti oletin silloin, että hän on hetero ja että hänellä on miehensä kanssa lapsia. Ja se olisi ehkä voinut olla myös mulle helpottavaa silloin tietää, että hänellä on niin naisen kanssa lapsia. Että se olisi ollut mulle ensimmäinen kokemus siitä, että on olemassa sateenkaariperheitä. Ja toinen pointti tähän se, että mulla on myös opettajaystäviä, joista yksi on esimerkiksi sanonut, että hän ei pysty laittamaan töissä niin kuin tai että hän ei voi mennä kihloihin ennen kuin hän pystyy laittamaan se kihlasormuksen työkavereiden niin kuin silmien edessä sormeen ja kestää ne kysymykset, että ai kenen kanssa olet kihloissa, en mä tiennyt, että sä seurustelet, kun sä et voi edes siinä opettaja niin kuin kunnassa tulla ulos kaapista niin sanotusti. Matti Repo, Tampereen piispana, olet paimen opettaja, opastaja. Mitä sinä ajattelet tästä koulun vaikenemisen ilmapiiristä homoseksuaalisuuden ympärillä? Minä en osaa sanoa koulujen tilanteesta, mutta seurakunnissahan on homoseksuaaleja työntekijöitä. Ja niin kuin uskon, että kaikissa kirkoissa, niin myös luterilaisissa kirkoissa. Ja on työntekijät, jotka elävät rekisteröidyssä parisuhteessa. Ja siitä on aivan äskettäin tänä vuonna piispaan kokous antaessaan lausuntoa tai antaessaan mietintöä siitä, että miten tulisi suhtautua samaa sukupuolta olevia parisuhteisiin. Siinä yhteydessä on todettu myös, että voimassa olevan lainsäädännön mukaisesti tähän on oikeus jokaisen seurakunnan työntekijällä. Mutta sitten on toinen puoli siinä, että on tämä oikeus, niin sitten samalla piispana saa sitten seurakuntalaisilta kysymyksiä, että kun mun raamatussani lukee näin ja sitten tämä meidän pappi toimii näin, niin miten mun tulisi tähän suhtautua? Ja silloin minä voin tietysti vaan sanoa, että kuuntele tarkkaan, mitä hän saarnaa, mitä hän opettaa. Ja sitten, jos on joku toinen evankeliumi kuin se, mitä sinä olet kuullut, niin sitten palataan asiaan, jos se on se sama evankeliumi. Mutta jos se muuttuu jonkinlaiseksi sellaiseksi niin kuin jonkun muun asian ajamiseksi, niin silloin tullaan ongelmiin. Mä luulen, että tässä on ehkä sama juttu, että ne lasten vanhemmat esimerkiksi, jotka saattaa sitä kysyä, niin ne saattaa epäillä siellä, että se opettaja voi niin kuin jollain tavalla käyttää sitä
sitä väärin sitten sinne, kun heidän lapsiinsa vaikuttamiseen. Ja siitä tämä herkkyys ehkä nousee. Mutta onko se hyväkään vaikeinen se ilmapiiri mielestäsi? Onko se mielestäsi hyvä asia siellä? Onko se oikea ratkaisu ikään kuin tähän kysymykseen, probleemaan, mitä käsittelit? No jotakin reittejä pitää saavuttaa siis se, samoin kuin seurakunnissa, niin varmasti koulussa pitää saavuttaa se vanhempien luottamus. Ja mikä se reitti sitten on, niin se on sitä hyvin miettiä, että mikä se on. Horastinko. Lasten asenteita lähtee meistä aikuisista ja mä uskon, että meillä aikuisilla vanhempina ja muina läheisinä ihmisinä on aika kova työ vakuuttaa kasvaville lapsille, että on ihan ok olla se oma itsensä, jos meidän lainsäädäntö, jos meidän yhteiskunta asettaa edelleen ihmisiä eriarvoiseen asemaan. Eli kyllä siinä mielessä tämä keskustelu vaikka tasa-arvoista avioliittolaista kytkeytyy siihen, että minkälaista on kasvaa tämän päivän lapsena ja nuorena kouluissa. Ja kyllä me viljellään asenteita joka tapauksessa, haluttiin tai ei, itkulla tai ilman. Että se on ihan selvä asia, että meidän pitäisi saada muuttumaan tiedon tasolla, tunteen tasolla ja sitten vasta siellä toiminnan tasolla. Niin se on aika iso urakka, mutta se kannattaa tehdä. Juha Jämsä. Kirkolla on tietenkin myös vahva rooli kasvattajana, erityisesti nuorten kohdalla ja rippikouluissa. Toistaiseksi kirkon rippikoulut on pääasiassa vaiennut seksuaaliseen suuntautumiseen liittyvästä tematiikasta, joka on just siinä iässä hyvin herkkä aihe monelle nuorelle. Ja toivotaan, että sitä kautta kirkko sitten tulevaisuudessa pystyy paremmin levittämään hyväksynnän ja toisten huomioon ottamisen sanomaa, joka on myös sateenkaariperheiden lasten kannalta äärimmäisen tärkeä, koska ne tutkimukset, mitkä kertoo sateenkaariperheiden lasten huonoista, epämiellyttävistä kokemuksista, niin se on ainoastaan se, että heidän vanhemmistaan on puhuttu pahaa, on puhuttu rumasti, on puhuttu rumia asioita. Jos ajatellaan, että näitä viimeisiä homokammon linnakkeita, niitä on myös Suomessa poliisi, joka ei tutki viharikoksia. Sinä teet teatterissa näytelmää homoihin kohdistuvasta väkivallasta. Joo, siis kyseessä on Philip Ridleyn Vincent River, joka menee tällä hetkellä Helsingissä, Turussa, Tampereella ja Lahdessa. Että se on tämmöinen kiertävä esitys. Se käsittelee nimenomaan minun ikäistäni hieman ylipainoista, niin kuin minäkin, murhattua homoseksuaalia, joka on murhattu erittäin raalla tavalla itälontolaiseen vessaan. Ja jäljelle tätä murhaa ovat jääneet selvittämään 53-vuotias äiti, joka kieltää poikansa homoseksuaalisuuden, että 17-vuotias poika, joka tietää jotakin tästä asiasta. Tämä ikävällä lailla tuli ajankohtaiseksi Suomessa näiden Pride-iskujen myötä. Et tietyllä lailla tämä suvaitsevaisuuden ilmapiiri, jossa me ollaan eletty, niin koki jonkinlaisen raapasun. Ja mun on itse sanottava, että ainoa, vaikka mä en ole niin kuin tietyllä lailla minkäänlaista syrjintää kokenut, mitä nyt vähän, niin kuin Pentti Oonestakin on koulussa kiusattu häntä köyhyydestä minua homoudesta, kun en sielläkään nyt sitten kaapissa kauheasti ollut. Mutta ajattelen siitä, että se nyt johtuu lähinnä siitä rauhankasvatuksesta, että koskaan ei saa lyödä takaisin, niin nyt ajattelen, että olisi vain pitänyt tintata. Että se on niin kuin, se liittyy niin kuin tämmöiseen murrosikäiseen käyttäytymiseen. Syitä olisi voinut olla monia, mutta yksi sellainen pelko, minkä kanssa joutuu homomiehenä elämään, niin on väkivallan uhka. Kun sä tulet baarista ulos, niin koskaan ei voi olla ihan varma, onko siellä joku uusi natsi pesäpallomailan kanssa. Ja tämä miehiin kohdistuva pelon maantiede, samalla lailla kuin naisiin kohdistuu raiskauksen pelko, niin on asia, josta ei kauheasti ole puhuttu. Mä luulen, että tämä koskee miehiä ylipäätään, että missä vaiheessa on oikeus huutaa, että nyt toi ei ole enää hauskaa, että sä tunget mun päätäni vessanpönttöön. Onko sulla myöskin semmoinen pelko, että jos sä tulisit kirkosta ulos sunnuntai-aamuna, niin siellä olisi pesäpallomailojen kanssa uusnatsit vastassa? Olisiko sulla turvallisempi mieli? Niin saattaisi näin olla. Mutta puhutaan ihan tavallista sunnuntai-jumalapalveluksesta. Tarkoitatko sinä, että no joo, ei varmasti, mutta mä en sunnuntaina myöskään Jumalan palvelukseen menisi. Ystävät hyvät, yksi asia, mikä minua ainakin niin kuin kosketti tässä keskustelussa, oli se niin kuin huomio ja tieto, että homoseksuaalilla nuorilla on nelinkertainen itsemurhariski. Löydettiinkö me tässä nyt vastausta siihen, miksi näin on? Löydettiinkö me vastausta siihen? Mitä sanot? Ihan lyhyt repliikki sen verran, kun olen, siis tämä on tietysti hirveä asia, mistä sanoit, että näin on. Mutta se on jännä, että nämä vastaavanlaiset luvut, niin niitä löytyy myöskin sellaisista urbaanista keskuksista, jotka on tavattoman homomyönteisiä. Että ne ei näyttäisi ainoastaan niin kuin olevan jonkinlaisen niin kuin homofobian seurausta nämä itsemurhat. Että siinä on jotain muutakin takana. Että sen tähden tämä ei ole ihan niin kuin ehkä yleistettävissä tällä tavalla kuin Manne tässä sanoi.
Löydettiinkö se vastaus sun mielestäsi? Toivon, että sä kerrot, missä tämmöinen keskus on, niin mä muutan sinne siinä vaiheessa, missä voit sitten elää näin vapaasti. San Francisco, Uusi-Seelanti on hyvin homomyönteisiä. Sielläkin on viharikoksia esimerkiksi San Franciscossa. Ei se ole homosyrjinnältä vapaa paikka. Mutta se on hyvin niin kuin homomyönteinen ilmapiiri enemmän kuin monessa muussa. Mutta Jyrnin kysymykseen, niin monet katsojat on löytänyt tämän keskustelun perusteella sen vastauksen näihin, että mistä tämä asia johtuu, minkä takia meillä on homofobia, miksi meillä on syrjintää. Se kaikki on ollut täällä läsnä tässä keskustelussa. Ja ei niitä syitä tarvitse kaukaa hakea. Niin, kristofobia. Tarja Sandberg, kuinka tärkeää on se, että me kaikki saamme olla vapaasti ja olla myös julkisesti oman sukupuolisen suuntautumisemme ja seksuaali-identiteettimme kanssa? Se liittyy kysymyksiin ihan ihmisarvosta, ihmisoikeuksista. Niin tärkeä asia se on. Hyvä. Pertti Jarla on niin pidemmän aikaa ollut täällä tussit kourassa. Tuliko se kakkostunnin piirros valmiiksi? Kyllä, tein etuajastoon sen. Pääsin tuosta aiheesta halvan alapäivitsin. Minä ajattelin, että sä lamannuit ihan täysin. Joo, ei. Tullut tätä. Okei, se screenillä näkyy no, siinä. Niin. Selvästi on kiinni. No niin, sä sitten tiivisit sen tähän urheiluasiaan. Nyt meillä on tässä kaksi uuden uutukaista Pertti Jarlan piirrosta. Tullaanko se nyt sitten näkemään tässä jotenkin? Toivon mukaan ne skannataan johonkin. Skannataan. Bittiavaruuteen. Esimerkiksi ajankohtaisen kakkosen sivulla saatetaan huomenna nähdä. Kuulostaa hyvältä. No niin, hienoa. Tämä oli lupaus. Kiitos sinulle. Kiitos piirroksista. Ja nyt luulen, että on aika siirtyä illan finaaliin, eli perinteiseen käsi äänestykseen. Minä ja menen tänne takavasemmalle. Vaihdetaan paikkaa näin. Kysymys ei ole tällä kertaa nyt ihan helppo ja konkreettinen, mutta rohkenen kuitenkin kysyä, mitä mieltä olette. Onko jokainen heteroista myös vähän homo ja jokainen homoista myös vähän hetero? Ne, jotka allekirjoittaa tämän ajatuksen, niin olkaa hyvä, käsi pystyyn. Eli onko jokaisessa heterossa myös ripaus homoa ja onko jokaisessa homossa myös ripaus heteroa? Se oli kysymys. Haluatko vielä miettiä vastaustasi vai lukitsitko jo? Hyvä, mutta kysyn lyhyesti, piispa Matti Repo, miksi nostit kätesi? Siis kun ihmisen seksuaalisuutta tutkitaan, niin sitä voidaan tutkia myös erilaisilla mittareilla riippuen sitä, että mistä tunnistaa sitä. Niin ymmärtääkseni näiden tutkimusten mukaan se on jonkinlainen liukuma näiden ääripäiden välillä. Ja oikeastaan juuri tämä ajatus antaa sen mahdollisuuden sille, että yhteiskunta ja kirkko voivat tukea juuri yhtä perhemuotoa avioliittoa, koska se on silloin, ei pelkästään tällaista niin kuin kysymysasiasta, jolle ei ikään kuin voi mitään, vaan siinä on jonkinlaista liukuvaa. Hyvä. Näin on saatu ajankohtaisen kakkosen homoilta päätökseen. Lämmin kiitos teille kaikille keskustelijoille. Tekstiviestejä ohjelmaan tuli 1100 kappaletta. Kiitos aktiivisuudesta myös siellä kotikatsomossa. Ja kaikki viestithän ovat luettavissa huomenna A-tuubissa. Ja myös keskustelu jatkuu siellä A-tuubissa. Ja minäkin puolestani kiitän meidän aktiivisia loistavia keskustelijoita ja kiitän myös katsojia seurasta. Näkemiin ja loppulaulumme myötä hyvää yötä. Hyvää yötä.